että hei, ja sä näit sen jatkoon Adam Lambertin eilen. Joo. Eikö koska? Eikö siis en eilen, kun lauantaina. Mikä jatkoilla ne oli? Niillä oli ollut keikkoa, ne oli sitten tuommoisessa Helsingin yhdessä ravintolassa, missä näin tosiaan tänään Adam Lambertin. Ja jutteli hänen kanssa pitkän tovin siellä. Oli mä oon niin kateellinen, siis kuulemma niinku kertonut kaiken maailman juttuja astrologisista mistä. No en mä nyt tiedä, ei nyt puhuta kato näistä. just. Hei, mut nyt puhutaan tansseista. Turnausväsymys. Kuvaaja näyttää, että laitaa alemmas.